Hei, nyt mä kerron sulle top 3 vinkkiä, kuinka sä valmistaudut kosmetiikkaostoksille niin, että sä saat siitä itse parhaimman hyödyn. Ja moi vaan, mä olen Terhi, kosmetologi. Kiva kun sä oot täällä. Ilmeisesti sua kiinnostaa ihonhoito ja siihen liittyvät asiat. Ja just siksi mä oon täällä sua myöskin auttamassa. Ensin ihan alkuun tämmönen pieni tarina. Mä oon itse kosmetiikkamyyjänä jo ollut aika monta vuotta ja on paljon saanut auttaa nuoria tuolla kosmetiikan viidakoissa. Ja on huomannut, että tässä on tämmöinen tietty kaava monta kertaa, miten nämä asiat saattaa tuolla sitten mennä eteenpäin. Ja yleensä mä yritänkin kysellä nuorelta, että mitä olet tullut ostamaan tai hakemaan. Ja sitten monta kertaa nuori saattaa siinä sitten ensin vaan sanoa, että no mä nyt vaan vähän tässä katselen, vaikka ehkä ajatuksissa onkin jo ihan muuta. Tästä on pieni tarina. Mä en nyt tätä sen enempää tästä itse lähde lukemaan ääneen, vaan sä voit ihan itseksesi tutustua siihen hetken aikaa. Tässä tarinassa on tämä tietty ydin ja se pääsyy myöskin, miksi mä oon tehnyt tämän videon sulle. Mä yritän tässä samalla vähän avata, että kuinka sä tosiaan saat parhaimman hyödyn ihonhoidon ammattilaisen avulla. Ja sun ei tarvitse kuunnella niinkään ulkopuolelta tulevien ihmisten kommentteja, että mitä sun kannattaisi itsellesi ostaa tai hankkia, koska useinhan se on niin, että just sun iho ei niitä tuotteita välttämättä tarvitsekaan. Puhutaan paljon näistä ihonhoidon trendeistä, somesta, TikTok-jutuista, trendeistä siellä. Niitä tulee ja menee. Niiden mukaan ei useinkaan kannata lähteä. Yleensä siinä vaan itsellensä hankkii ihan turhia tuotteita ja rahakin palaa ihan suin päin ja surutta. Täällä vielä vähän jatkuu tämä tarina. Voit sen tuosta lukasta vielä loppuun asti läpi. Ja tosiaan pointtihan oli siinä, että se TikTok ei vaan tiedä, että miten se sua voisi auttaa, vaan ehkä mä enemmänkin pystyn auttaa sua täällä niin, että sä opit itse oppimaan sen sun oman ihosi ja sen tarpeen. Eli kun sä tulet kosmetiikkaostoksille, oli se sitten apteekki tai hoitola tai joku muu kosmetiikkamyymälä, niin aina kannattaa pyytää sitä myyjän apua. Kertoa sitä omaa tilannetta ja mikä on se pääsyy, mikä on se ongelma, mihin olet sitä ratkaisua tullut hakemaan. Asian ytimeen kun päästään, eli kysele rohkeasti apua. Ja se todellakin kannattaa, koska on paljonkin asioita, joista me ammattilaiset pyritään saamaan kiinni ennen kuin me tehdään niitä ihonhoitosuosituksia tai tuotteiden suosituksia. Me tiedetään aika paljon myöskin ihan sieltä koulutusten kautta ja oman kokemuksen kautta näistä tuotteista, kelle ne on hyviä, kannattaako sun niitä itsellesi ostaa. Myöskään ammattitaitoinen ihonhoidon myyjä ei myy sulle mitään turhia tuotteita, pikemminkin hän yrittää blokata niitä huonoja tuotteita, mitä sun ei ainakaan kannattaisi itsellesi hankkia. Sitten toisena sun kannattaa kertoa vähän taustatietoa siitä, että kuinka sä hoidat sun ihoa nyt. Näin sä tätä kautta saat myöskin sen parhaimman avun, kun saadaan vähän laajempi käsitys sun tilanteesta, minkälaista ihonhoidon rutiinia sulla kenties on siellä kotona käytössä. Pystytään ajattelemaan, että sopiiko se joku tietty tuote näiden aikaisempien tuotteiden ja rutiinien kanssa yhteen. Ja kolmantena kerro, mikä on se ongelma, mihin sä oot tullut hakemaan sitä ratkaisua. Ja huomioi tässä kohtaa, että kaikkeen ei voi saada yhdellä kertaa myöskään välttämättä ratkaisua, vaan siitä yhdestä asiasta on kerrallaan aloitettava, että voidaan päästä taas seuraavan ongelman kimppuun. Eli ei ole semmoista yhtä ratkaisua tai yhtä tuotetta, mikä auttaisi ihan joka ainoaan probleemaan, mikä sulla on siellä mielessä. Ja monta kertaa ne
ongelmat saattaa olla osittain myöskin siellä oman mielen puolella, niin siksi on tärkeää, että sä juttelet ihonhoidon ammattilaisen kanssa. Hei, ota tämä kanava seurantaan. Mä tuun kertoa taas seuraavissa videoissa lisää. Tässä oli sulle nyt vähän ajatuksia sinne kosmetiikkaostoksille. Ja tosiaan nykäse rohkeasti siellä ammattitaitoisen myyjän hihasta kiinni ja käy hänen asiakseen tuomassa niitä sun ongelmia, niin yhdessä sit löydetään ne parhaimmat ratkaisut sinne sulle kotiin ja myöskin niin, ettei ne kaapit pursuille siellä käyttämättömiä tuotteita, vääränlaisia tuotteita sulle. Ja toki se, että et sä haaskaa myöskään sun rahaa mihinkään ylimääräisiin ostoksiin. Hei, mukava kun olit mukana. Nähdään taas.